Elokuun työttömyyslukujen mukaan koko maassa työttömien työnhakijoiden määrä väheni edelleen lähes 11 000 henkilöllä. Se on noin 4 prosenttia kokonaismäärästä. Alueittain tarkasteltuna eniten työttömien työnhakijoiden määrä väheni Hämeessä, Etelä-Pohjanmaalla, Varsinais-Suomessa, Pohjois-Karjalassa ja Kainuussa. Kaikissa näissä vähintään 8 prosenttia edellisen vuoden elokuusta. Poikkeuksen muodostaa Pirkanmaa, jossa elokuun lukujen mukaan työttömien työnhakijoiden määrä lisääntyi noin kahdella prosentilla. Tämä on lähes kolmeen vuoteen ensimmäinen kerta, kun jollakin ely työttömien määrä lisääntyy. Osalta valtakunnan lukujen osalta sitä selittää palveluissa olevien määrän vähentyminen ja toisaalta kokoaikaisesti lomautettujen määrän lisääntyminen.